Mä näytän tällä hetkellä semmoset siskomakkarat, joilla sukupuoli auki. Mun pää sanoi just nyt, että meidän pitäisi mennä tonne alas ottaa pari bissejä. Mikäs? Tuu tää nyt! Ai että, aurinkoinen tornari ja mua ei yllätä mun ajoseura tänään, mutta mä luulen, että osaa katsojista saattaa yllättää. Mä sain Suomen kärkikoomikkoja seurakseni eli Ali Jahankirin. Me ollaan törmätty muutamaan kertaan täällä jo viime kaudella, joten mä tiedän, että sä oot todistettavasti ollut tuolla mäessä, mutta et vissiin hirveän paljon vielä. En mä oo itse asiassa ollut, mutta hei, siis halusin kiittää sua ensinnäkin, koska mun poika oli ihan, siis se oli ihan myyty viime syksyllä siitä, että hän haluaa aloittaa DHL. Me tullaan tänne, ensimmäinen ihminen, joka hän näkee, oot sinä, ja sitten se oli ihan sillä, että isi, toi on se pelkkää alamäkeä. Mä sanoin, että okei, mitä se niinku on? Se on ihan sika hyvä. Ja sitten sä otit meidät ja veet meidät tuonne ylös, opetit mun pojalle ja se vieläkin puhuu siitä. Se on, niinku, se on ollut niinku sille tosi tärkeä juttu. Iso kiitos sulle. Toi on ehdottomasti se syy, miksi tätä jaksaa edelleen tehdä ja viettää niinku 100 tuntia videoiden editori ääressä. On just tämmöiset kohtaamiset, oikeat ihmiset ja tarinat. Se on huikeeta, kiitos tästä. Mutta me ollaan tänään täällä ihan niinku yksityistilaisuudessa suorastaan ja se johtuu siitä, että Tornari avaa ensimmäisen vihreän ratansa, eli ihan aloittelijoille tarkoitettu rata. Mä oon nyt ajanut sen verran monta vuotta, että ei ole enää niinku kauhean kiinnostavaa, jos mä testaan aloittelijan radan, niin otettiin alikoekaniiniksi. Sä sanoit meille viime vuonna, että Fanny ja Snake oli aloittelijoita. Ne on oikein hyvin, mutta niin just näin. Miten tää on nyt aloittelijana? Se on ei siis, jos vakavissa ollaan, niin alamäkipyöräilyllähän on selvästi Suomessa ollut se haaste, että niin kuin miten muutat sen niin kuin millään tavalla kaupallisesti kestäväksi on se, että sä muutat sen semmoisen koko perheen lajiksi, samalla tavalla kuin vaikka laskettelu. Mutta se vaatii sitä, että on hyviä, hauskoja, helppoja ratoja, missä turvallisesti aloittaa se. Et niinku suurin osa ei tule takaisin, jos ne tuupataan suoraan siihen niinku kivikkojuurakko jyrkänteeltä alas. Ei, mä oon samaa mieltä sunkaan. Mä oon vetänyt pari kertaa noita kivikkojuurakkoja. Ei ole mun juttu. Mulla on vähän semmoinen, että koitetaan pitää sut tänään hengissä, mutta koitetaan samalla kuitenkin katsoa, että mihin asti mennään ennen kuin koomikolta hymy hyytyy. Mutta jos voisin vielä sen verran sanoa, että jos tämä on minun viimeinen elinpäiväni, niin rakastan teidät, lapset. Joo niin, kiva. Hei, me ruvetaan laittaa kamoja päälle ja siirtymään mäelle. Tämä oli viikonloppuna pari... Ne oli tullut Pohjoisesta. Yes. Oli tullut pari tyyppiä. Äiti ja... Oliko se äiti? Mutta siis joka tapauksessa niin pari poikaa. Ja sitähän niin kuin sanoikin itse asiassa tuossa, kun ne lähti, että olipa kiva, että ne tuli tänne, ne sai apua heti ja sitten ne sai laskukavereita ja ketään ei niin kuin, kaikilla oli hyvä olo ja hyvä fiilis. Ja se on kyllä tosi hyvä. Sellainen laji me halutaan tietenkin olla. Mutta se muuttuu sitten, kun tästä tehdään kaupallinen. Niinkö? Se muuttuu nyt, kun mä oon tässä ja tästä tulee kaupallinen, niin kaikki muuttuu. Joo. Tänne ei saavuta enää kuin Pemareilla ja No ei tänne nytkään. Kato tuota parkkipaikkaa. Tuolla on vittu Porsche ja Audi. 5 tonnin pyöriä. Joo. Alright, mä menen heittää kamat päälle. Niin. Ei tuu kato mitään. No niin, nyt on miehet saanut kamat päällensä ja sä näytät hirveän nopealta. No, mä näytän tällä hetkellä semmoset siskomakkarat, joilla sukupuoli auki. Oh my god, kiitos. Mä en arvannut kuinka painokelvoton tästä tulee, mutta tästä tulee todella yleensä mä vaan joudun piippaamaan omat kiroilut. Me lähdetään katsoa sitä ensimmäistä mäkeä ja jotta me saadaan semmoinen rehellisen autenttinen kokemus tästä, niin lyödään alileukaan tää kamera ensimmäiselle laskulle. Ja sit mentiin. Ui saatana. Pallit, god. Jätkät hei! Ei sitä porrasta pitänyt vielä purkaa hei! Eikä sitä pitänyt purkaa!
Kiitos vähän, kiitos. Hyvää duunia jätkät, jatkakaa. Kaikkea sitä elämää tuo mukana. Miten toi tyyppi tunnisti mun nettikamoja? Aina sinne nähtävästi. Joo, täällä on siis radat merkattu kaikki tommosilla tauluilla ja toi värikoodi kertoo vähän siitä, että kuinka hurjaa on missäkin tarjolla. Vihreästä aloitetaan, sitten sinistä ja sitten punaista ja lopuksi mustaa. Katsotaan mihin asti päästään tänään alintaan. Mut mennään aloittaa sieltä huujalta vihreältä. Haluatko mennä edessä vai perässä? Eikö me vaan? Mä tuun perässä. Noniin. Niin saa nähdä vähän ajolinjoja. Joo. Ui vittu. Vaa! Se onks tää niinku aloittelijoiden reitti? Ai Tää mikä? Siis tää on ihan... Vittu ne on kapeet. Parhaat aloittelijan reitit on sellaisia, missä niinku aloittelija pääsee turvallisesti rullailemaan läpi, mutta sitten kuitenkin riittää tavallaan pieniä juttuja, mitä sit kokeneimmat voi hippailla siinä kanssa, että se ei ole vaan semmonen valtatie. Tässä kohtaa kannattaa aina olla varovainen, koska tässä on pururataristeyys, niin ei tulla urku auki tähän näin. Siis todella kiva. Eikö se ollut? Siinä saa todella rullata, mutta kyllä siinä saa mennä kovaakin, jos haluaa. Joo. Joo, ja vähän semmoista niinku pientä surppausta ja sellaista. Joo. Kyllä. Kyllä mulla on ollut aika paljon jarrut tossa, pakko myöntää. No niin. En mä ihan uskaltanut tulla. Se on. Sitä varten ne jarrut on, että niitä saa painaa, kun tuntuu tarpeelliselta. Eikä me mennä uudestaan. Mennään vaan. Mä oikein tiedän millainen se on. Mä just ajattelin, että täytyy kommentoida, että kiva, että sulla ei ole niinku hekleriä mukana kuin enintään meikäläinen tällä kertaa, mutta näköjään nyt löytyy hissiladultakin. Mä saanut selvää. Se edellisen kierroksen oli silleen, että ei jumala, onko se vittu alamäessä ja nyt se on silleen, että eikö noissa pyörissä ole vittu mitään painoraja. Kunnan mulkkuja. Päästään Ali edelle ja hei, otetaan semmonen harkka sulle, että nyt kun sä tiedät suunnilleen mitä siellä on, koita valkata mahdollisuuksien mukaan niin, että jarrutat suoralla. Joo. Eli ennen käännöstä. Ja sit vaikka se tuntuu hurjalta, niin käännökset olisi mahdollisimman paljon niin kuin, että sä et ole jarruilla. Okay. Koska sekä jousitus että renkaiden pito toimii paljon huonommin, kun sä oot jarruilla. Noniin, mennään kattoo. Mennään kattoo. Tämä on selvästi käynyt pump trackilla ja
Jees, nyt jarrua, jees, ja sitten vapautetaan käännökseen. Hyvä, tosi nätti. Sitten taas jarrua ajoissa, jees. Ja jarrua ennen käännöstä, hyvä. Nice, ui. No nyt sä demonstroit aika tarkasti sen, että miksi jarrua ennen käännöstä, koska kun sä painat tuossa käännöksessä jarruun, niin mitäänhän ei tapahdu kääntämisen osalta. Se vaan jatkaa matkaa. Niin mutta siinä oli useampi tosi hyvin ajoitettu jarrutus sulta taas. Hyvä. Koska huomasit, että esimerkiksi sen jyrkän kohdan jälkeen sä päästit kunnolla rullaamaan siihen käännökseen sit taas. No, musta tuntuu enemmän tossa täällä kuin mistään muusta. On. Alright. Seuraava puolikas. Mennään seuraavaan. Nice. Hyvää ajamista. Vähän parempi. Kyllä. Näytti epäilyttävästi siltä, että jämällä oli hauskaa siellä. Oli kyllä. Silloin rata on rakennettu oikein. Kova. Siinä kun se lähtee, siinä on aika... Joo. Siinä tulee todella paljon semmosia niinku, että... Pitää... Kuule, semmonen, että silloin kun se lähtee dippaa alaspäin, niin helposti aloittelijalla käy silleen, että sä saat niinku pikkusen ilmaa. Sulla tulee niinku pieni hyppy siitä, Joo. mistä seuraa se, että sä tiput niinku melkein pohjalle tai vastapalloon. Niin sun pitäisi käyttää niitä sun pump track-skillejä, eli tavallaan siinä kohtaa kun lähdetään menee alas, niin sä painat tarkoituksella pyörää sinne, jolloin se pysyy kiinni siinä mäessä, ja sitten tulee semmonen hyvä rullaus. Kokeillaan. Mutta se jää helposti pois, kun tulee jyrkempi tai hurjemman näköinen kohta, mutta se olisi se tärkein kohta käyttää sille. Tää on just silleen niinku vastaan. Tää on niinku täysin vastaan sitä, mitä sun pää sanoo. Kyllä, se on just näin. Ja se vaan pitää toistaa ja todeta sitten, että niin, tälleen se toimii. Niin. Mun pää sanoo just nyt, että meidän pitäis mennä tonne alas ottaa pari bissejä. Noniin, kyllä. Mutta ei mennä! Me urheillaan ja mietitään ultrajuoksuja. Voisit katsoa se tartukohtainen just näin. Nyt se on enemmän sellaista puppaamista. Hyvän näköistä tekemistä. Hyvä! Eihän se aloituksen tuntunut nyt yhtään, kun sä otit mukaan niinku... Me vaan tiedät mukaan siihen. Niin. Mukaan tekee töitä, niin se meni ihan tosta vaan. Ja siis mä pidin kädet silleen vähän enemmän tälleen. Joo. Ei se on oikeesti, ihmiset ajattelee, että täysjousto pyörässä, niin jousitus hoitaa. Mutta kun jousitus niiaa muutamia senttejä ja kädet ja jalat on se, joka niiaa sen puoli metriä, niin kyllä se suurin osa duunista pitää tulla sieltä kuitenkin. Hakkaaks sun sydän? Ei pahikään. Mä ajattelin, tää kuuluu tää juttu. Joo, kuuluu. Vittu, mennään.
Vähän paino liikaa jarrua taas. No niin, uusi vihreä testattu. Mitkä oli fiilikset? Se oli todella kyllä. Kyllä. Se on musta hyvä lisäys tänne. Erittäin hyvä. Sitten se on semmonen niinku, siis saa semmosen hyvän fiiliksen niinku ekaksi runiksi saa sillä, että vitsi, voisiko tää olla tätä? Ja sitten kun sä oot oppinut pari kertaa mennä niistä pumpuista ja opit vähän sitä rataa, niin sitten tekee meillä mennä vähän vaikeampi. Hyvä. Isompi hyppy. Ja me tehdään just niin, eli jatketaan vihreästä siniselle ja siitä sitten eteenpäin. Mennään. No niin, mennään katsomaan mitä se fani sujuu fanilta mieheltä. Ai, olisi pitänyt laittaa mikrofoni taas alille. Hei! Sehän meni aivan miten sattuu. Korvit oli ihan hirveet. Sama mitä mä huomasin tuolla ekas, mutta se ei näy niin korostetusti, niin on se, että sä haluat vetää suoriksi mutkat. Joo. Mutta se tarkoittaa näillä bermeillä sitä, että tuolla ylhäällä on se kovaksi ajettu, sileä, tasainen, hyväkrippinen pinta. Ja täällä alhaalla on tuota valunutta irtohiekkaa, joka on aivan luistinrata. Eli tavallaan se, että sä kuvittelet valitsevasta turvallisempaa suoraa linjaa, tekee tästä kaikesta tosi paljon pelottavampaa sulle. Eli sun pitäisi katsoa rohkeasti, että missä on se kaikista sileimmäksi ajettu kohta, niin se on todennäköisesti se, mistä se ajolinja menisi. Toi oli kyllä. Ja mitä aikaisemmin sä pääset sinne, niin sitä vähemmän siitä tulee jyrkkä siitä keskikohdasta käännöstä. Niin sit vähän kääntyykin. Jep. Kokeillaan. Noniin. No tulee pari bermiä. Siinä tulee vielä. Joo, hyvä. Se keskimmäinen. Hyvä. Just noin. Rohkeasti vaan sinne laidalle. Nice. Tätä jäbä käytti jo käännöksiä. Ehkä vähän uskallis mennä paremmin. Hyvä. Kiitos. Sinä hakkaa kyllä. Se tulee kohta kurkusta nyt. Ei vielä. Mennään vasta seuraavalle punaiselle. Säästä punaiselle toi sydänkurkkuun. Mennään punaiselle. Mennään. Kun istuu siellä alhaalla ja katsoo miten muut tulee alas, on sillä, että ei tää on nyt niin vaikea näytä. Se on just. Samoin automatkalla aina bikeparkkiin miettii kaikkea vedän voltin tai tuplavoltin siitä. Sitten saapuu paikalle ja katsoo, ei helkutti, tää oli isompi kuin mä muistin. Ei kun meillä on ihan erilaiset ajatukset autossa, kun me tullaan bikeparkkiin. Mä en ikinä ajanut tänne siinä mielessä silleen, että pitäisikö mun tehdä voltti tänne? Kun tulee puusilta, Joo. niin heti puusillan jälkeen mennään vasemmalle. Niin pääsee serpenttiinille, ja se serpenttiini siinä lopussa ei ole mitään muuta kuin, että se on niinku tiukkaa, jyrkkää käännöstä. Eli tavallaan nyt kanavoit sitä, mitä äsken. Puusillan jälkeen vasemmalle. Puusillan jälkeen vasemmalle. Mä köröttelen edellä. Okei. Tosi hiljaa, niin mennään kattoo millainen reaktio taas. Vittu toi ei saatana. Tää jyrkät käännöt, kun tuolla vauhtia pois vaan.
mennään 80 alueella. Vittu! Kaikki on hyvin. Mitään hätää, jättä paljon kalaa sillä ja pois on virtahienalta. No joo, mut olihan toi ihan niinku... Toi ihan eri. No. Toi oli, en mä oo tollasta ikinä ajanut. Noniin, erittäin hyvä. Huh. Toi oli vielä selkeästi niinku flow-baana, eli ei ole juurakkoa, kivikkoa, mutta se oli jo punaiseksi merkattu, eli selvästi jyrkempää, vaatii vähän enemmän osaamista käännöksissä. Ja nyt tossa sä huomasit sen, mistä mä varoittelin, että siellä käännöksen alalaidassa on irtohiekkaa ja se rupeaa aika hurjaksi, kun on jyrkempi mäki, että haluat pysyä siellä käyttämässä sitä sileeksi käännöstä. Noniin. Flow-baanoja suoriteltu onnistuneesti, niin siitä innostuneena niin ensimmäistä DH-rataa. Eli tossa on vielä ihan mukavaa flowta, mutta siellä on myös juurta ja kiveä ja jyrkähköä kohtaa ja sellaista. Et maltilla ja katse eteenpäin ja toi ei nyt yhtään, toi ei niinku lämmitä yhtään. Onks tää se? Ei me tässä kohtaa vielä. Eikö? Ei. Alright. Eli tämä onnistuu vielä. Kanavoit sitä sun Gogginsia sieltä ja... Hyvä, mennään suoraan. Hyvä. Ai vittu, tää on hieno. Tää on oikeesti siisti. Tuo freeride on kiva kyllä. Joku freeride kuin Blueberry. Kajoissa jalkua. Holy shit! Erittäin hyvä. Nois just kun tulee jyrkkä kohta ja selkeä tämmöstä töyssyä, niin muistat sitä samaa, että käsistä ja jaloista tulee se joustaminen, että käytä aktiivisesti niitä. Joo. Kohta tulee sellainen 90, 180 asteen käännös, mitä porukka ei oikein tykkää. Mikäs vittu tää nyt on? Mä valitsen suorimman mahdollisen linjan ja rauhoitun alas. Tää mennään vituiksi. Hei helvetti. Vaikea päästä liikkeelle joistain kohdissa. No, tullaan näin. Se on enemmän kuin täysin sallittua välillä vaikka kävellä, jos siltä tuntuu. Ei ole. Jos tuntuu siltä, että tää ei mene, niin sit se ei mene. Se ei haittaa. Joo, mutta... Säästää asiat, mutta kun katsot tonne suuntaan, niin näet mistä tulit. Ei jumaleis. Eihän tossa ole mitään järkeä. Jopolla toi. Kyllä. Nyt oli kyllä hyvin mielenkiintoinen
reittivalinta viimeisen päällä. Joo, nyt ei ollut kyllä ihan hallittu reittivalinta. Se oli niinku sun eka downhill-rata suoritettu kuule. Toi oli kyllä. Nyt mä mietin, että Eikö se aika hyvä pläjäys kaikkea? nyt on ollut kyllä. Ehkä toi oli ei tää ollut niin, tää ei ollut yhtä pelottava kuin se Tää on just tätä, että se on hirveän henkilökohtaista se, että niin. et toisiin jännittää hyvyt, toisiin jännittää liukas, toisiin jännittää jyrkät käännökset. Ja sen takia sitä on vaikea niin kuin tavallaan laittaa vaan yksi väri vaikka kertomaan, että Joo. tää on punainen. No tää voi olla punainen sen takia, että siinä on tällaista tai tollasta. Ja riippuen omista osaamisista ja preferensseistä, niin se on sitten joko helppo tai vaikea. Me vedettiin freeride. Noniin. Sen herpin käännöksen jälkeen tuleva jyrkkä oli ainoa, mikä ei niin kuin mennyt rullaamaan. Ei mennyt rullaamaan. Se on ihan hyvä suora. Mutta musta vaan tuntuu, että sekin, kyllä se varmaan menee, jos Menee. vähän hiffaa vaan se, miten se meni. Nythän meni tosi taakse siinä. Mä olin todella silleen niin kuin takana ja jalat oli. Se on hirveän luontainen reaktio, Niin. mutta se on se pahin mahdollinen mitä tehdä, koska pito katoo edestä, jousitus ei toimi, jarrutus ei toimi, kun sulla ei ole painoa siellä. Niin, okei. Alright. No niin, tuli ylitettyä itseään ja niin edelleen. Oliko sulla hauskaa? Mulla oli todella hauska. Mitäs me oltiin mieltä vihreistä? Mun mielestä se vihreä on tällä hetkellä, siis se vihreä on todella hyvä lisätä ja sitten semmonen, sitä oli kiva laskea. Ei tullut hetkeäkään semmoista fiilistä, että tiedätkö, oli jollain ihan tavallisella tiellä tai polulla. Joo, ei. Vaan tuli semmonen, että vitsi, tää on niinku rakennettu tätä varten. Joo, siinä oli semmoinen mini-Linnanmäki fiilis koko Oli, ajan. Että... just toi on mun mielestä todella hyvin sanottu. Joo. Sitten sä uskallat nyt jo hyvään kasaan muitakin juttuja, eikä tuntunut paljon pakottavaa. Susta saadaan vielä kuulla sellainen kisakuski tässä. Elää nyt Juman kautta. Sanotaan lähdetään. Mä oon iloinen siitä, että mä oon vielä elossa. Joo. Kiitos siitä sille. sulle. Ei se kyllä mun ansiota ole. Mä just koitan raahata sua. Sä menit sen verran hitaasti siinä edessä, että mä olin silleen, okei, ei tarvi mennä kovaa. Miten sä alkujaan päädyit lähteä tämmöiseen? Ootko maastopyöräily niinku... Ei, mä en oo siis, mulla on ollut, silloin tietysti joskus 90-luvulla, kun tuli maastopyörä, niin silloin mut se faija osti mulle, se oli semmoinen vielä semmoinen sininen Heron-pyörä. Mä en tiedä, muistatko semmoinen? Se oli semmoinen Heron-pyörä, Okay. Mutta ei ole ikinä ollut tässä. Mulla oli yksi semmoinen kaveri, joka harrasti maastopyöräilyä silloin. Ja se pyysi mut joskus mukaan, sitten mä kävin katsoa, että eihän tästä tule yhtään mitään. Eli todistettavasti on ihan täysin mahdollista silleen, niin kuin täysin puskista tulla vaan ja hypätä alamäkihommiin suoraan. Aika pitkälti, kun siis viime syksynähän me tultiin tänne mun pojan kanssa ekaa kertaa, kun se oli vähän innostunut tästä lajista ja silloinhan sä vähän niin kuin otit meidät hoiviin ja näytit meille, mitä me tässä tehdään näitä juttuja ja siitä lähtien mä oon istunut aika monta tuntia mä oon istunut tässä ja katsonut, kun nuo lapset tulee alas tuolta. Oli se, että on kiva, pitäisikään mun itsekin mennä. Pitäis selvästi. Joo, välillä mä otan sen pyörän. Kyllä mä sen verran kuulin kiljahduksia, jotka ei ollut pelkkää pelkoa, että kyllä se... Kiljaa niin kuin semmonen pieni nakki pannulla. Noniin. Hyvä. Mut hei, kiitoksia seurasta. Kiitos. Toivottavasti me nähdään sua täällä Tornarin mäessä useamminkin. Ja kiitos teille, kun katsoitte tänne asti ja me nähdään taas ensi kerralla.